No niin, katsotaan vähän tuommoista iPhone Pro Maxia, eli 12 Pro Maxi. Siinä on ongelma, että se ei käynnisty, se on tuon se bootloopi. Laitettiin se eka tuohon Apple Laitteet-ohjelmaan, koitettiin tehdä palautusta sille tai päivitystä sille, mutta se päätyi virheeseen 4013, ei onnistunut. Ja tämä kyseinen puhelin oli tosiaan käynyt Applen valtuutetussa huollossa myös, ja siellä oli sanottu, että sitä ei pystytä korjaamaan eikä palauttamaan sitten. Ja katsotaan tosiaan, että onko näin. Ja se ryhdytään eka avaamaan se puhelin. Tuossa iPhoneissa on aina noin kaksi ruuvia tuossa latausportin vieressä, mikä pitää ottaa pois. Sen jälkeen me laitetaan tämmönen näin lämpöpakkaus tai tämmönen. Se on tommonen, missä on jotain, onko se jotain riisiä tai jotain, siellä olisi tattarijyviä taisi olla sisällä. Se laitetaan mikroon 5 minuutiksi, sitten se laitetaan tuohon päälle. Pidin sitä päällä noin 10 minuuttia. Sen tarkoitus on se, että se lämpö niin pehmentää sitä liimaa, mikä siinä on, että saadaan toi lasi tai toi näyttö tosta pois. Sitä rungosta irti. Mulla on tommonen imukuppilaite, millä pystytään vetää sitä lasia tosta alareunasta. Se on sen latausportin päädystä. Sitten mä laitan tolla pumpulipuikolla sitten isopropanolista alkoholia siihen. Elikkä se, siinä on sama kans, että se alkoholi pehmentää sitä liimaa ja poistaa siitä, että se helpottaa sen irtoamista sitten tosta rungosta. Sitten mulla on tommonen muovinen kortti, joka on ohkainen tommonen, että saa sinne väliin, että saa leikattu sen liimasauman sieltä pois. Se ei mitenkään kova, mutta siinä on aika hyvä tarraus kiinni sitten tossa. Elikkä se on tarkoitus, siellä on, se iPhoneissa on semmonen liimattava sauma siellä, mikä pitää sen vesitiiviinä tai muuta. Et sen jälkeen, kun se on kerran avattu, niin sitä ei enää koskaan saa sitten yhtiiviiksi. Sen jälkeen, että sitä on ihan turha unelmoida sitä, että se olisi vesitiivis myös sen jälkeen, kun se on avattu kertaalleen. Ja sitten laitetaan vähän tätä isopropanolista alkoholia lisää tonne, että se pehmentää tätä liimausta tuolla sitten, että saadaan se sitten irti. Tässä vaiheessa kannattaa olla hyvin tarkkana ja helläkätisesti kohdalla sitä, koska se toi näyttö menee helposti rikki, eli halkeaa sitten siinä. Se kannattaa tukea johonkin toi näyttö. Meidän täytyy ensimmäisenä aina irrottaa toi akun johto, koska jos me lähdetään jotain muita johtoja irrottamaan ensimmäiseksi, siinä on aina riski, että esimerkiksi toi näytön kaapeli, kun on siihen kiinni, jos siellä on virtaa siinä virtapiirissä tai tuossa piirilevyllä, mihin se kytketään, niin se yleensä aina rikkoo sen näytön sitten. Eli sieltä tulee semmoinen virtapiikki, joka rikkoo sitten noin näytön, ja sen jälkeen se on entinen. Ja noiden liittimien irrottamiseen, ne on painoliittimiä, ja siihen kannattaa käyttää pinsettiä tai jotain terävää vähän, että saa. Mutta sekin tehdään hellästi, että se ei kovin ole siellä kiinni. Sen takia siinä on toi metallinen levy siinä ruuvien kanssa, että se pitää ne liittimet paikoillaan myös. Ja sitten kun toi akun johto on irrotettu, sen jälkeen irrotellaan sitten toi näytön kaapeli kanssa. Eikä sitten tuolla yläreunassa on sitten ton noin läheisyysanturin johto. Ja tässä kyseisessä puhelimessa oli, niin oli pitkä vianselvitys, mitä mä tein tolle. Alun perin mä luulin, että siellä on jotain noissa kondensaattoreissa vikaa, mikä on myös tyypillinen vika näissä iPhone 12 Pro Max -malleissa, että siellä on kondensaattori, joka menee oikosulkuun eikä palaa. Mutta tässä kyseisessä puhelimessa oli se toinen tyypillinen vika, mikä näissä on, eli toi läheisyysanturi tuossa näytössä. Eli se on se anturi, mikä tulkitsee sen valoisuuden perusteella, että onko sulla puhelin korvalla vai onko puhelin kädessä. Se säätää sen näytön valoisuutta sen mukaan ja sammuttaa sen sitten, kun se menee korvalle. Eli siinä on tyypillinen vika näissä
puhelinmalleissa, ja se koskee itse asiassa, oliko se oli XR 11 ja 12 iPhone-malleja, missä tuo läheisyysanturi oli ongelmallinen. Eli siitä pääsee jostain kosteutta, jonka jälkeen niin se kosteus kertyy siihen läheisyysanturille ja muodostaen sillan sit niiden liittimien alle sinne. Niin, ja sitten kun se silta muodostuu, niin sit menee oikosulkuun sitten. Ja sen jälkeen tuo puhelin ei käynnisty, se menee semmoinen bootloop-tilaan, eli se Applen logo pörrää siinä koko aikaa. Tämä puhelinhan oli alun perin tuossa palautustilassa, johon Applen huolto oli jättänyt sen sitten. Ja tuossa mä käytän isopropanolista alkoholia sitten vähän pehmentääkseni sitä liimausta siellä kanssa, koska toi on toi flex-kaapeli, eli tommonen lattakaapeli siellä, niin se on liimattu myös vähän sen kiinni tonne noin näyttöön. Ja tuossa on sitten samassa rykelmässä on, siinä on se läheisyysanturi, sit siinä on se Face ID-anturi myös sitten. Tai itse asiassa se on kameran kanssa, mutta siinä on osa tekniikkaa tulee tosta noin. Elikkä tän jälkeen kun meillä vaihdetaan toi tarvikeosa siihen, niin Face ID ei enää toimi. Elikkä siitä jos me haluttais säilyttää se Face ID-ominaisuus siinä, niin tarvitsisi se piirilevy tai se pieni siru tosta noin irrotella, missä on sitten, kun se on koodattu tohon kyseiseen piirilevyyn sitten, mikä tuossa puhelimessa on, niin ilman sitä niin se Face ID ei enää toimi. Mutta sille ei ollut tällä kertaa niin kuin suurta merkitystä, pääasia, että saatiin puhelin vaan toimimaan. Ja eikä se nyt niin suuri ongelma ole näpytellä se tunnuskoodi sitten aina siihen kertaalleen. Tässä on nyt aika pitkä vaihe. Koitan saada soviteltu noin. Ne on tosi pienet noin osat. Ja tosiaan niin noin kolot, mihin ne menee, niin on hyvin pienet. Et sen kanssa kannattaa ottaa oma aikansa, ettei rikkoonnu, koska toi flex-kaapeli tai toi lattakaapeli on erittäin herkkä menee sitten rikki. Mutta ne on semmoiset kolot jokaisen komponentille siinä. Jos mä laitan semmoiset kaksipuolista teippiä siihen, toi taitaa olla jostain askartteluliikkeestä toi kaksipuolinen teippi, mutta se on tosi hyvä ollut just näiden puhelimien korjaamisen muuta. Siinä on liimapintaa, mutta se ei tarraa liian kovin kiinni, ja se yleensä niin riittävän kovin pitää sitten kiinni noi kevyet komponentit siellä, että ne pysyy paikoillaan. Ja tää on tosiaan operaatio, mitä Applen liikkeet ei suostu tekemään. Tää on tosiaan tyyppivika, jos sitä googlailee tai kattelee netistä, niin niitä löytyy aika paljon näitä videoita ja artikkeleita ja muuta, mitä on kirjoitettu näistä. Tämä on aika tyypillinen vika. Ja tämän diagnosointi on hyvin yksinkertainen. Eli se puhelin pitää ottaa siitä palautustilasta, eli restore-modesta pois päältä, ennen kuin aloittaa sitten tekemään tätä. Siihen löytyy ohjeet sitten netistä. Ne on niitä, se oli muistaakseni, painetaan volume alas-nappia ja virtanappia yhtä aikaa. Ensiksi volume alas ja sitten virtanappia, niin sit se menee sieltä pois. Taikka sitten pystyy käyttämään sellaista ohjelmaa, mikä saa netistä myös ladattua, millä pääsee siitä restore-tilasta pois sitten. Siitä, koska jos on siinä restore-tilassa, niin se ei suostu silti käynnistymään, eli se täytyy ottaa sitä pois. Eli kun otat restore-tilasta pois sen ja otatte ton läheisyysanturin, eli se ylimmäisen kaapelin sieltä irti, ja kokeilette käynnistää puhelin. Se lähtee yleensä sillä toimimaan. Tuossa ylimmäisessä tuossa modulissa niin siitä löytyy myös tuo kaiutin, eli silloin se ei toimi sitten se yläkaiutin ollenkaan, kun se on pois se johto. Mutta siltä pystytte todentamaan sen, että se on nimenomaan tuosta läheisyysanturista kiinni sitten. Ja toihan myydään yhtenä yksittäisenä pakettina, kun toi setti sitten. Sen hinta oliko se 23,90. Se ei sinänsä kova hinta ole, että jos vertaa, että toi on kuitenkin kohtalaisen arvokas puhelin vielä, vaikka se on käytetty ja vanha, mutta Applen tuotteet pitää yleensä hintansa hyvin sitten. Ja sääli sinänsä, että kuitenkin tuommoinen kallis teknologia, ihmetuote mikä se on, niin että se
joutuisi e-jätteeseen pelkästään tuommoisen 23 euron osan takia. Noin, nyt se on otettu pois. Pyyhitään vähän liimajämiä, mitä tuossa näytössä oli. Isopropanoilisen alkoholin pois. Sen jälkeen pyyhitään tuosta puhelimen rungosta sama toi sauma. Tähän yleensä nämä iPhoneit, niin ne liimataan takas kiinni semmoisella teipillä, mikä myydään semmoisessa sapluunassa, mikä laitetaan tuohon päälle, noin 490 kappale. Mut yleensä, niin kuin itsekin on kohtalainen mämmikoira, niin se ensimmäinen applikaatio sille epäonnistuu, ja sitten täytyy yleensä ostaa kaksi vähintään, ja sen takia mä itse tykkään yleensä laittaa noin liimalla kiinni sitten. Niin siinä ei ole sitten samanlaista riskiä, että se menisi mönkää sitten. Että se olisi vähän vinossa tai muuta, koska liima laitetaan tuonne saumaan kuitenkin. Ja tuon apuna käyttää tuota isopropanoista alkoholia kans. Ja toi teippi tulee yleensä tuolla, että vähän pehmittää sitä tuolla alkoholilla. Ja kunhan saa yhdestä päästä kiinni, niin se tulee vetämällä pois sitten. Ja kuten sanoin jo aikaisemmin, sitä ei tule saamaan vesitiiviin. Turha yrittää, turha avaa sitä. Mutta saadaan kuitenkin, että olisi jonkun verran kosteussuojattu tai pölysuojattu vähän tuolla liimatulla saumalla sitten. Ja sitten kun toi on laitettu tuohon, eli muistakaa akkukaapeli viimeisenä, muuten se näyttäminen rikki. Puhelin käynnistyy, toimii jälleen taas. Ja nyt me voidaan laittaa se takas kasaan. Muistakaa, aina kun iPhoneja tai jotain Applen tuotteita kun purkaatte, olkaa tarkkoja niiden ruuvien sijoituspaikkojen kanssa, koska ne on eri mittaisia ja sillä saatat vaurioittaa tai rikkoa koko laitteen, jos sä laitat väärin mittaisen ruuvin väärään paikkaan. Sen takia tuommoinen matto kuin mullakin on, missä on noin lokeroidut paikat, mitä on itse asiassa iPhoneja varten tehty, noin lokeroinnit tuohon noin, niin se on tosi hyvä tämmöisessä näin puhelimen korjailussa. Yleensä Androidin puolella niin ei ole vastaavan tyylisiä, että siellä on aika pitkälti samankokoisia ruuveja kaikkialla käytetty. Mutta tässäkin puhelimessa, niin tuossa oli 4 erilaista ruuvin päätä oli yhteensä. Kaikki löytyy sitä iFixit Morai-kitistä. Tuossa on toi liima, CP0001, mitä mä laitan siihen. Toi pitäisi olla paranneltu versio sitten P7 tonnisessa, mitä mä oon käyttänyt aikaisemmin. Katsotaan nyt kuin hyvin sitten on paranneltu versio, mutta näin ne mainosti ainakin sivuilla. Noin, nyt se on liimattu, painetaan kasaa. Sitten mä laitoin vielä semmoiset puristimet siihen sen jälkeen, että se pysyy kasassa, mutta ei te nyt tarvi. Toi on noin tunnin sisällä sitten käyttövalmis ja 24 tuntia kestää sauman kovettumiseen. Ja muistakaa, aina voi tehdä kuten kauppias ja ostaa uusi, mutta ei sitten voi korjata. Käyttää vanhaa.